nousee. Ne vetäytyvät pois ja laskeutuvat luoliinsa maata. Silloin ihminen menee töihinsä ja askaroitsee iltaan asti. Kuinka moninaiset ovat sinun tekosi, Herra. Sinä olet ne kaikki viisaasti tehnyt. Maa on täynnä sinun luotujasi. Ja vielä psalmi 105, jakeesta 2. Laulakaa hänelle, veisatkaa hänelle, puhukaa kaikista hänen ihmeistänsä. Haluan tällä mun reissukertomuksellani kertoa Jumalan ihmeellisestä luomistyöstä ja kaikki kunnia hänelle. Ja tosiaan viime kerralla oltiin Euroopassa, nyt hypätään Afrikan mantereille. Olin viime lokakuussa Sambiassa ja mä nyt kävin muuallakin, mutta siellä. Mutta keskityn nyt Sahariin. Se oli jotenkin niin tunteikas ja ihmeellinen reissu. Ja mulla oli traktaatteja mukana englanninkielisiä ja sain niitä jakaa siellä pääkaupungissa Lusakassa ja tapasin sambialaisia ja joitakin muslimejakin sain. Tuli jotain lyhyitä keskustelua ja näin. Täältä kun mä lähdin kotua, mä laskin, että oli 40 tuntia, kun mä olin maan pääkaupungissa Lusakassa. Siis 40 tuntia. Vaikka lentoaika oli joku 13 tuntia, vähän alle. Lensin Tukholman ja Etiopian kautta. Ja mä jotenkin Addis Abeban kentällä. Mä join kahvia, ottelin jatkolentoa Lusakaan ja mä katsoin sinne Etiopian ylängöille ja mä rupesin laulaa suomeksi. Mä en muista mitä. Joku ylistyslaulu oli, hengellinen ylistyslaulu. Ja mä oon tosi huono laulaa ja näin. Mä lauloin siinä. Turisteja, ihmisiä oli hirveästi ympärillä. Jotenkin mulle tuli sellainen olo, että Marko, tästä tulee yksi elämäsmatkoista. Mä oon ollut paljon vuoristossa. Tää oli mullekin uutta, ihan tämän villisää luonnossa ja safarilla ja keskellä siis ihan villiä Afrikkaa. Ja vielä tämmöisessä vähän maassa, joka ei ole vielä niin ei ole turismipilannut. Tosiaan saavun Sambiaa ja Lusakaa ja taksilla menin sitten tästä kentältä. Lusakaan mun hotelli ja siis ilma oli aivan älyttömän kuuma. Olikohan jotain plus 40. Mä avasin taksiikkunan, niin se ilmavirtaus, se oli niin kuin lehmän hönkäys. Se ei niin kuin jähdyttänyt oikeastaan yhtään mun kasvoja. Ja mä olin päivän Lusakassa ja jaoin traktaatteja. Ja Suomesta mä olin jo etukäteen lähettänyt sähköpostia muutamalle safarifirmalle sinne, tai useammalle safarifirmalle Sambiaan. Ja valittiin tämmöisen kuin M-Sandille River Lodge-nimisen safarijärjestäjän nimisen ja suosittelen lämpimästi. Tätä safaria vetää hollantilaispariskunta. Ne on asunut vuosia Afrikassa ja muuttanut sinne Hollannista aikoja sitten. Ja heihin oli yhteydessä sähköpostitse ja sovittiin kaikkia näin. Ja se oli hauska se menomatka. Mä olin siis safarilla tämmöisellä luonnonsuojelualueella kuin South Luana National Park. Se on lähellä Malarin rajaa itäisessä Sambiassa. Lusakasta meni sinne bussilla 13 tuntia kesti bussimatka. Ja vasta bussisammille selvisi, että ei hitsi. Tässä keksinnössä ei ole ilmastointia. Ja mä olin ennen reissua lainannut Lonely Planetin Zambia
opaskirjan. Ja siinä suositeltiin John bussiyhtiötä. Ja no mä sitten ajattelin, että okei, sitä suositellaan. Varasin sen bussin sinne Murfen kylään. Murfe on siinä lähellä Luangan kansallispuistoa, tämmöinen pieni kaupunki. Sinne menin tällä bussilla. Ja siis se matka, se 13 tuntia, ulkona oli jo jotain about plus 40 astetta. Siinä ei ollut ilmastointia bussissa. Siinä on täynnä matkustajia. Mä join 4 litraa vettä siinä bussissa. Ja mulla alkoi iltapäivästä, mä ajattelin, että mä saan tässä lämpöhalvauksen kohta. Ei muuta mahdollisuutta kuin avonaisesta bussiikkunasta, vaan välillä pää ulos siihen. No ei se tosiaan sen ilma oli kuin lehmän hönkäys, mutta näin. Ja sitten sieltä tosiaan tämä South Luanga kansallispuisto, se sijaitsee niinku Luangajoen varrella. Se Luangajoki laskee Zambesi-jokeen. Ja en tiedä, oletteko kuullut, Zambesi-joessa on yksi erikoinen nähtävyys, maailman suurin vesiputous. Siis on 2 kilometriä leviä melkein. Victorian putoukset, sielläkin kävin sitten tämän safarin jälkeen nyt. Tosiaan tuli sinne Murfeen, mulla oli kyyti varattuna. Siellä oli semmoinen pikkunen henkilöauto matalalla maavaralla. Simon-niminen kuski. No niin, Marko, sä oot varmaan tyyppi. Joo, mä oon Marko. Hän on Simon. Lähdetäänpäs sinne Mansandile River Lodgeen. Ajettiin sillä pikkuautolla joku vajaa tunti. Ajettiin Murfesta Savannin yli sinne Luangajoen varteen, missä sijaitsi tämä safaripaikka. Siis se oli aivan mahtava jo se menomatka sinne. Mä näin jo matkalla sinne, vajaa tunnin ajomatkalla sinne 3 horsua. Ja sitten yksi itselle yllättävän pelottava kokemus oli, vaikka olin autossa. Sinne oli semmoinen ajorata. Yleensäkin Savannilla käytetään tiettyjä ajoratoja, mitä pitkin kuljetaan, ettei lähetä autoilla minne sattuu siellä. Niin keskellä tietä oli hyönä. Ja mä yllätyin, kuinka pelottava ilmestys se oli, vaikka mä olin autossa. Kun Simon hiljensi toppas auton, se hyönä meni muutaman 10 metrin päästä sivuun meistä. Katto. Ja sen katseen mä muistan vieläkin, hyönän katseen. Siis se oli oikeesti yksi mun pelottavimpia kokemuksia. Toki mut olin autossa, mutta kuitenkin. Ja mä sitten muista, käytiinkö me Simonin pikaisesti siinä auton ulkopuolella vielä. Mut hyönä sitten painoi sinne Savannin sinne metsän köppöihin. Se oli aivan ihmeellinen päivä. Mä olin tosi väsynyt. Pitkä lento, pitkä meno ja pitkä kuuma päivä bussissa. Ja tultiin illalla sinne Amsendelle River Lodgeen. Siellä oli kuule kynttilät palo molemmin puolin. Tää Frank, tämän paikan omistaja, tämä hollantilainen Frank ja hänen vaimonsa. Frank tuli mua hakemaan autosta, ohjasi sen kynttiläkäytävän pitkin sinne paikkaan. Mulle tarjottiin juomat, oli sambialaiset tarjoilijat molemmin puolin käytön. Mulle tarjottiin juomat, jotain mehua. Ja Frank sanoi, että jätäpä Riikka tähän majoituspaikkaan ja mentiin joen rannalle. Luangajoen rannalle. Näkyy se mutkitteleva pitkä joki. Niin muutama 100 metriä meistä. Siellä oli noin 20 norsua ylittämässä joen. Ja Frank sanoi, että Marko, istutaan tähän joen rannalle ja penkillä. Ja mulla tuli itku. Frank kysyi multa, Marko, onko
everything's okay. Kaikki kunnossa on, joo, että nämä on onnenkyynäreitä. Siis me jonkun aikaa keskusteltiin, Frankin vaimokin tuli siihen ja Frank kertoi mulle niin kuin safarin turvallisuusasioista, käytännöistä ja näin. Ja kyseli, onko mulla rinkassa mitään syötävää. Mä sanoin, joo, pähkinöitä ja tämmöistä. No, me luovutat heti meille, että sotat rinkan telttaan, ettei sinne tule yöllä villieläimiä, petoja näin. Sain kertoa Frankille uskossa ja yritin parhaan kykyni mukaan mun englannilla kertoa uskoon tulosta. Ja Frank kuunteli ja meillä oli hieno ilta. Istuttiin siinä, aurinko oli jo laskenut ja norsut tuossa ylitti Luennojoen ja meni sinne toiselle puolelle jokia mettikköön. Frank esitteli mulle vartijat ja tosiaan käytiin läpi ne turvallisuusjutut ja kertoi mulle rajat, missä täällä saa liikkua. Oli tosi suppea alue, missä sai yksin liikkua. Ja toki mä huomasin, että vartijat seurasi tosi tarkasti päiväsaikaakin, missä mä ja muut turistit liikuttiin. Ja, mut vietiin telttaan, että tasa saat tulevat yöt yksin. Ja sitten mä ajattelin, Frank, kuule, mua vähän hirvittää noi virtahevot. Siis Afrikan vaarallisin otus, isoimmat on 2-tonnisia. Ja jostain kuulin, että pisimmät jopa 5 metriä. Eli farmariauton kokoisia. Ja niiden suu, kun se auki 0,5 metrin, näin puolen. Ja mä kerroin puolen, niin Frank sit kuulemaan, älä pelkää. Ei me tuu sinne sun telttaan. Ehkä, maybe. Okei. Mut jätettiin telttaan. Se oli siis oli metrin korkuinen betonista alettu. Tämmöinen metrin korkuinen, olisiko muutama metri leviä, 5 metriä pitkä tämmöinen betoninen tasanne. Siihen oli päälle tehty teltta, siis teltta kangas ympäri katto. Ja sitten perällä oli suihkut, WC, mutta ei ollut kattoa. Illalla oli mukava käydä suihkussa avoimen Afrikan Sambian taimaan alla. Ja mä kuulin suihkussa, kun norsut töräytteli jossain kauempana, ehkä 100-200 metrin päässä. Oli jo pimeää, kirkas tähti taivas. Mä kiitin Jumalaa sen kyllä, hitsi mikä paikka. Ja sitten, eihän mulle uni tullut. Ja ilta oli tosi kuuma, oli ehkä +30 astetta myöhään illalla. Kello 11 tiesin tämän. Kello 11 sieltä katkaistiin sähköt alueelta, säästettiin generaattoreista polttoainetta. Ja mä myöhemmin tajusin, että onneksi katkaistiin sähköt. Kaikki hiljeni, tuulettimen äänet hiljeni, kaikki sammu. Mulla rupesi hikivä ohtasta ja sitten mä tajusin, aivan mä kuulin siinä loiskautuksen veestä. Luonvajoki oli mun teltasta joku 200 metrin päässä. Mä kuulin niin kuin kuitenkin sieltä asti yön hiljaisuudesta veden loiskautuksen. Ja vähän aikaa, kun sähköt sammu kaikki hiljeni, ihan mun telttakankaan takana alkoi kuulua. Mä tajusin virtahepoja, toinen, ehkä 3. Ja aivan vieressä. Ja mun teki mieli, että mä otan lampun ja avaan telttakankaan oveen ja vähän löysään. Oli tämmönen valo mulla käytössä. Mutta mä muistin, ei. Vaikka on kuin utelias, niin teltasta ei poistuta pimeän aikaan. Aina illan tullen vartijat saattoi teltalle ja sieltä sai poistua vasta 5:00, jolloin vartijat tuli mun hakeen 5:00 aikaan. Siis ekana yönä mä en paljon nukkunut. Mä puolen aikaa istuin sängyn laidalla, huuli pyöreänä. Siis se äänimaailma.
Mä en unohda koskaan. Virtahevot aivan kiersi mun telttaa syömässä. Norsujen töräytykset kuului sitten kauempaa. Hyena vai leijonan karjunta, hyönän äänet, jommankumman, oliko molemmat, kuului kauempaa. Ja kaikki se kurnutus, oliko jotain, mitä hyönteisiä oli, pilvin pimeä, kaskaita, mitä ikinä. Se äänimaailma. Mä muistan sen ihan selvästi tänäkin päivänä. Se oli ihan ihmeellistä. Mä kiitin Sangylaista. Jeesus, kiitos, että sain olla täällä ja varjele mun matkaa, anna turvallisen yöunet. Ja mä nukuin sitten aamuyöllä. Muutaman tunnin vartija tuli 5 aikaan herättää. Marko, are you ready? Marko, ootko valmis? 6 lähdetään safarille. Ilman muu. Pomppasin sieltä ja vartija talutti mut teltalta sinne. Mentiin yhdessä sinne pääpaikkaan, missä oli keittiö, huoltorakennus ja ruokatilat siinä ulkona. Syötiin aina ulkona siinä puitteiden alla ja vartija siis talutti mut sinne ja otin siinä aamukahvit ja vajaan tunnin päästä lähdetään safarille. Ja mä otin kahvit siinä ja siinä oli tosiaan rakennus, ruokailutilat näin ja uima-allas oli siinä sitten. Ja siitä oli näkymät Luonnonjoelle 200 metriä joelle. Mä ajoin sinne kahvia ja sitten kuule, vartijakin sanoi mulle, Marko, don't go, älä mene edes. Ja mä pikkusen muutaman askeleen otin ja kuule, mulla läikähti kahvi kupissa, tiedätkö jo, ihan mun oikealta puolen, ehkä 50-100 metriä, tuli norsu, korvat heiluen, niin kuin olette nähneet luonto-ohjelmissa vähän kärsäsillä ja äänteli, niin kuin norsut ääntelee. Ja samalla vartija sanoi, että Marko, stay, liikkumatta. Mä jähäntyin paikalleen. Rivi norsuja tuli sieltä oikealta puolelta ja meni mun eestä. Laskinko mä myöhemmin kuvasta, että 19 norsua meni aivan 50 metriä mun eestä. Mä olin kahvikuppi kädessä, vartija mun takana. Muistaakseni, olikohan hänelle ase heillä, muistaakseni, oli aina ase vartija. Ei hitsi. Taisin siinäkin kyynelehtiä ja pitkä rivi norsua, 19 norsua. Keskellä oli 1 vai 2 pientä vauvanorsua. Lauma kuule meni sillä ylvästi asten. Kuiva maa pöllys ja meni sinne Luonnonjoelle. Niillä oli näköjään 1 joenyllytyskohta, mistä ne aina aamuisin meni sinne Luonnonjoelle kyliin. Mä en unohda ikään sitä näkymää. Sitten kello tuli 6, lähdettiin safarille ja oli muutama usalainen turisti, oliko 2 hollantilaista. Niin, olikohan meitä joku alle 10 turistia. Joka aamu kello 6 moottoriveneellä ylitettiin se Luonnonjoki. Jeepit odotti siellä vastarannalla, oli 2 jeeppiä. Ja niillä jeepeillä lähdettiin sitten se savannille. Ja aina oli siinä Luonnonjoen keskellä oli semmoinen hiekkasärkkä, kuiva hiekkasärkkä. Siinä oli aina ne 2 krokotiilia. Suuammulla me ohitettiin ne, toki turvallisen matkan päästä, krokotiilit. Se oli siis jotenkin, voi vitsi. Mitä jos täällä moottoriveneen allakin on krokotiileja tai virtahevoja, kaataa ne koko tämän paatin. Mutta aina meni kaikki hyvin. Ja tosiaan kuljettaja oli aina, oli jeeppiä kuljettaja, sitten me turistit. Meillä oli jeepin takaosassa korkeat penkit, missä saat seurata safarielämää. Ja aina aamua iltaa oltiin 4 tuntia safarilla. Aamu 6, aamupäivä 10. Sitten oli taukoa 10-4 ja taas iltapäivä 4. Ilta 8 oltiin safarilla. Ja siinä oli aivan uskomattomia retkiä. Meidän jeepin kuljettaja, mikä hänen nimi oli, kumminkin sambialainen opas.
Ja hän aina kertoi hyvin yksityiskohtaisesti eläinten niin käyttäytymisestä, tästä savannielämästä. Ja oli aivan mahtavia, varsinkin aamupäiviä. Sitten aina kahville pysähdyttiin jossain kohtaa Luonnonjokia. Kuski nosti pöydän Jeepistä kahvit ja siihen saatiin nauttia kahvia. Tiedätkö, joen penkalla. Siellä oli virtahepoja, monesti oli kymmeniä. Näkyy virtahepoja Luonnonjoissa. Osa rupesi nahiste. Siinä kuule juoda kahvia, katsoa. Mun suosikkieläin, virtahepoja. Ja jotenkin se oli tosi koskettavaa. Ja sain nähdä kaikki zebrat, kudut, impalat, krokotiilit, norsut. Yksi aamupäivä ajettiin siellä. Oli leijonalauma, 13 leijonaa puun alla. Päästiin kuule ihan niistä muutaman kymmenen metrin päähän leijonalaumaa. Kuskipysä sammutti jeepin ja katsottiin kauan aikaa leijonia. Ne makoili siinä, kun päivää helteisi. Yksi naarasleijona kääntyi selälleen ja vähän heilautti käpälää. Aivan mahtavaa. Sitten päästiin näkemään, kun hyönät oli raadon kimpussa. Oli joku ehkä vajaa 10 hyönää, kun ne söi. Päästiin seuraamaan ihan lähellä, kun ne söi saalista. Yksi semmoinen paha tilanne tuli yksi iltapäivä safari. Oltiin iltapäivällä ja ajettiin siis Jeepille tietä pitkiä. Tuli vastaan semmoinen mummonmökin kokoinen urosnorsu. Tuli tietä vastaan rauhallisesti näin kävelyä. Mä en sitten yhtään ajatellut, mä innostuin. Mä nousin Jeepistä kuvaamaan ja kuski kerkisi sanoi, Marko, istu Marko. No, se koki jotenkin uhkaavana se urosnorsu, kun mä nousin seisoo ja kuvaan. Se kuule lähti tulemaan meitä kohti, alkoi käyttää aggressiivisesti, korvat höröllään, alkoi juokseen Jeppiä kohti. Auta Jumala. Ja kuule, kuskikin vähän ehkä hätääntyi, pisti pakin päälle, peruutti Jeepin ja se on jännä. Norsu koki, että nyt uhka väistyy ja näin, niin se kuule rauhoittui se norsu. Se kuule hiljaa lömpystä ohi meidän Jeepin vieressä. Valtava urosnorsu. Oli tämmöisiä ihan aivan mahtavia tilanteita. Sitten oli viimeinen ilta siellä. Lähdettiin iltasafarille ja mä kerroin porukalle, että mä oon rukoillut oikein Jumalaa. Mä näkisin virtahevon maalla, ei vedessä, ihan maalla ja lähellä. Niin oltiin iltasafarilla ja alkoi pimeys laskeutua ja kuskin lisäksi Vänkärin penkillä oli nyt mukana valonheittäjä. Sillä oli sellainen valtava valo, mistä se näytti ympäri salamin pimeyteen ja tosi kirkas lamppuja. Alkoi kerääntyä ukkospilviä, niin tuli valtava monsuunisade. Oli lokakuu ja oli kuivakausi lopuillaan ja alkamassa sadekausi. Tuli valtava ukonilma, vettä tuliko aisaa. Ja sitä vettä tuli niin paljon, että mut jouduttiin seuraavaksi yöksi siirtämään teltasta chalettiin, tämmöiseen mökkiin. Ja Frank kertoi minulle, Marko, nyt sut joudutaan siirtämään teltasta. Siellä ihan laivettiin kuulemma mun teltassa. Vettä tuli niin paljon sinä iltana. Niin, palaan tähän salamoittia Jeepillä ajettiin ja sieltä kuule näytettiin valua. Salama iski, kun mä sitten katsoa vasemmalle puolelle Jeppiä, niin kuule 2 valtavaa virtahepua käveli mehtään. 30 metriä Jeepistä. Mä olin ei voi olla totta, kiitos Jumalalle. Ja muut turistit rupesivat nauraamaan. Joo, mä sain rukousvastauksen. Ja näin lisäksi vielä 3 muuta virtahepua. Mä sain rukousvastauksen vielä bonusta. Mä näin 5
maalla kävelevä virtahepoa. Siis sitä kokemus en unohda koskaan. Ja mut sitten siirrettiin viimeiseksi yöksi sinne mökkiin ja sielläkin myöhään yöllä alkoi virtahevot tulee sinne mökin ympäri kiertelemään sitä mökkiä. Siis se oli mökki, jossa oli paksut telttakankaat ympäri, isompi kuin mun teltta. Ja oli puhe, että kello 1 yöllä sitten vartija tulee nyt hakemaan, että mulla oli 1:30 yöllä sitten vietiin sinne Muffeen, josta lähi sitten aamulla bussi takaisin Lusakaan. Ja viimeinen yö mulla se teltassa, mä en nukkunut paljon yhtään. Mä ajattelin, että okei, mulla oli herätys kello 1, mä heräsin vähän ennen 1 ja okei. Että misähän se vartija on, mä otin lampun ja mun kaikki kamat oli pakattuna rinkkaan ja menin siihen, vaikka mulle oli sanottu, että ei teltasta ei poistu mihinkään eikä mökistä, mutta mä en välttänyt, mä avasin mökin oven ja otin lampun ja mä näin, että ahaa, vartija tulee tuolla kaukana, näkyy valo, vartija tulee ja mä olin siinä mökin ovessa ja mä satuin sitten katsoa mun oikealle nurkkaan. Valtava norsu oli kun siinä nurkalla. Mulla meni ihan makaroiksi jalat. Siis mä totaalisesti säikähdin. Mä muistin ohjeet. Mä peruutin hiljaa telttään. Mulla oli tuskin häritus, jalat kantoi. Mä sulin norsujakka matkaa. Pian vartija tuli sitten sinne mökkiin ja mä kerroin se, että mikä tuossa oli muutama minuutti sitten norsunurka. Se nauroi, että oi mahtava. Mä sitten katon, mun jalat vieläkin härisee. Sitten lähdin yöllä, mut vietiin sinne Muffeen ja vielä siinä yöllä kun mentiin Muffeen, niin vielä siinä välillä näin 2 virtaheppua oli syömässä. Ihan meidän auton vieressä oli syömässä hedelmäpoikaa. Meni vähän pitkäksi puheen siunausta kaikki. Amen. Joo, kiitos Jumala. Aloitetaanpa vielä ennen kuin Sini tulee kertomaan pätkän elämästä, niin tuo ykkönen, se on pikkasen ouon näköiset sanat, mutta kyllä se tuttu laulu on sitten, kun lähdetään, niin huomaan, että onhan tätä laulettu vähän eri sanoilla. On autiosta päästä, myrheen maasta taivaista. Thank you.
Fideli ja Sini, nyt on sun vuoro. Todistaa. Mä laitoin Sinille viestin tänä aamuna vasta tuossa ja hän sanoi, että hän on tehnyt Jumalalle semmoisen lupauksen, että hän ei kieltäydy koskaan todistamassa, oli tilanne mikä hyväksi. Katsotaan nyt mikä tilanne nyt on hyväksi. Huono tilanne on aina. Ei mä tosiaan, no sanotaan näin, että kun Heikki pystyi todistamaan, niin mulla on ollut hirveän vaikeita päiviä takana ja ajattelin, että nyt olisi hyvä saumaa tämäkin. Ei mulla mitään sanottavaa. Ja muistanko, siis tämä lupaus tästä, että todistan aina, niin se johtuu nyt siitä, että mulla yhden kerran kävi näin, että mua pyydettiin todistamaan ja en mä muista missä se oli, mutta mä hyvinkin terävästi sanoin, että ei varmasti. Ja jälkeenpäin harmitti ihan hirveästi. Että se oli se syy sitten, minkä takia ajattelin, että no ehkäpä mä nyt sitten kuitenkin jatkossa aina todistan, vaikka ei aina ei olisikaan ehkä mitään sellaista niinku sanottavaakaan välttämättä. Mutta niin, no oli tuossa, sitten mä laitoin tänä aamulla, kun me ollaan nukuttu tosi huonosti, tai minä olen nukkunut lapsen kanssa erittäin huonosti. Meillä Elia on semmoinen mahavaivainen vauva, niin sitten iltaisin varsinkin on tosi paljon nukuttamista ja hyssyttelyä ja muuta. Ja eilen illalla mä sitten oikein sitten puolen yön aikaan, puoli 3 tuntia yrittänyt lasta nukuttaa, niin sitten itkin illalla sitä, että ei tuosta tulisi mitään. Marko nukutti sitä lapseen, että näköjään tällä kertaa isä sitten auttoi tilanteeseen hyvinkin. Mutta aamulla laitoin sitten, sen jälkeen kun olin luvannut Heikille, että mä todistan, niin laitoin sitten naisten soluryhmään. Mä käyn Ullavassa naisten solussa, tai olen käynyt ennen kuin lapsi syntyi. Aina joka toinen perjantai, niin laitoin sinne viestiä, että nyt saa muistaa rukoukset, että meillä on hirveän hankalaa, että nyt vauva on nukkunut tosi huonosti ja mä en mennä jaksaa ja lapset ei ole omalle, että mä en tiedä miten mä selviän tästä. Ja se on ihanaa, että tietää, että on ihmisiä, jotka niin sama mikä tilanne on, niin on valmiita aina muistamaan ja aina kantamaan. Niin meillä on ainakin tämän naisten porukan kanssa ollut semmoinen tosi miten sanotaan, semmoista välittömät välit sillä lailla, että ei mitään miettiä, että mitä toiset ajattelisivat. Tai sillä lailla, ei pelätä sitä, että tulee mitään erikoista kommenttia tai muuta. Ja aina tuetaan toisiamme, koska ihmisiähän me vaan ollaan. Ja yhtä lailla justiin yksi sisko laittoi tätä viestiä, että kyllä sitä uskovatkin saa väsyä. Mutta niinpä, se on totta, että kyllä saa väsyä. Saa olla vaikea ja sillä lailla, että ei tarvitse esittää, että olisi kaikki aina hyvin. Mutta mä nyt luen tästä vielä sitten, meillä tosiaan näiden lasten kanssa on ollut ainakin mulla on monesti haasteita. Ja sitten tosiaan sieltä sitten yksi sisko laittoi kerran lahjaksi sellaisen jääkauppimagneetin. Hän halusi kaikkia muistaa, kun hän on oikein tykännyt olla niissä soluissa. Niin se tuli semmoinen raamatun paikka, mikä ainakin itselle oli semmoinen tosi, niin se kerta kaikkiaan kolahti niin syvälle, kun ei aina niin osaa arvostaa itseänsä, eikä aina muista, että on rakastettu ja että Jumala välittää. Niin mäpä luen tästä nyt se nyt ei ole pitkä, se on vain yksi jae tuosta, mutta toisessa korintalaiskirjeessä, kun mä nyt löydän sen vain tuosta sen komaan vielä, niin tuolta. Voitte ottaa Raamattu mukaan helpompi kahtoa tässä. Eli tämä mitä Paavalille, kun Paavalilla oli näitä myöskin tämmöisiä hankaluuksia ja sitten myöskin hän oli vihassääntö pistin, ettei hän ylpistyisi, niin tämä jae, eli tämä 12. luku 2. korintalaiskirjasta jae 9, eli ja mitä Herra sanoi hänelle sitten 3 kertaa Herra, että väistyisi hänestä se pistin, mutta hän sanoi minulle, minun armoni riittää sinulle, sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden hänen kerskaa minun heikkoudesta, että Kristuksen voima lepäisi ylläni. Siinä Jaakobionissa lukee, että minun armoni riittää sinulle. Niin se on hyvä, että aina kun avaa sen open, niin muistaa sen, että tänäänkin vaikka on huono päivä, niin Jumalan armo riittää. Että se on itselle sen hyvin tärkeä muistutus. Aamen. Ei tämä kummemmin. Aamen. Istut sinne. Nyt voidaan laulaa sitten lopuksi, niin näin tuon sanan tässä, mikä on sydämellä. Ja me voitaisiin nostaa ylös vielä, niin
Lukas, eli me ollaan käyty sitä roomalaiskirjettä läpi tässä nyt talven aikana ja päästiin aika hyvästi 11 lukutunnin loppuun, niin 12 alkaisi sitten näin. Niin minä Jumalan armostavan laupeuden kautta kehoitan antamaan ruumiinne eläväksi pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkääkä mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, tutkiaksenne mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja mikä otollista ja täydellistä. Sillä sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti, sen uskon määrän mukaan, mikä Jumala on kullekin suonut. Sillä niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä. Niin me, vaikka meitä on monta, olemme yksi ruumis Kristuksessa, mutta itse kukin olemme toistemme jäseniä. Taivaan Isä, auta meitä nyt pääsemään sisälle siihen ajatukseen, mikä Paavarilla oli roomalaisille kirjoittaessa, kun me ymmärretään, että aika lähellä samoja aikoja me ollaan tänä päivänä. Herra, yhtä epävarmojen tilanteiden keskellä ja yhtä itsekkäin on meidän johtajamme ja yhtä kavala on maailma ja vielä ankarampi on vihollinen. Kiitos Herra, että siunaat tämän hetkemme ja anna meidän Pyhän Henkesi kautta ymmärtää, ja mitä Henki meille sanoo. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Me muistetaan roomalaiskirjasta, muuten tuolla eteisen pöydällä on muutamia niitä semmoisia yhteenvetoja, tein semmoisen A4 lippu siinä tästä roomalaiskirjasta, niin voit ottaa mukaan niin kauan, mitä sinne riittää. Vanhurskaus oli se pääajatus, vanhurskautus, ja koko tämän kirjeen oikeastaan semmoinen Paavalin opillinen pääajatus on vanhurskautus, ja muistetaan siellä 3. luvussa, että se tulee uskosta, sen saa lahjaksi, sen saa armosta. Ja siinä vanhurskautuksessa on 2 osaa, toinen osa on lunastus ja toinen osa on sovitus. Ja muistetaan se lunastus, mikä Roomassa oli huutokauppoja, kun orjia huutokaupettiin, niin niistä maksettiin lunastushinta, millä lunastushinnalla lunasti orjan itselleen ja sillä sai sitten teettää mitä halusi. Niin Messias on samalla tavalla lunastanut itsellensä omat lapsensa, ei enää orjiksi, vaan lapsiksi. Ja sitten toinen osa siinä oli sovitus, sitä vanhurskautusta oli sovitus. Ja sovitus oli taas vanhan testamentin uhrijärjestelmästä kuvaus. Eli minusta annettiin uhri, minun puolestani annettiin uhri. Minun syntini vaati sitä Pyhän Jumalan edessä, että minusta annettiin uhri. Sitten 90.11, mikä me viimeksi käsiteltiin, niin oli suhde Israeliin ja Israelin suhde evankeliumiin, että mikä on Israelin tehtävä. Ja tänä päivänä on ollut paljon semmoista opetusta, että Israelilla ei ole enää mitään tehtävää suhteessa evankeliumiin, vaan että sen on seurakunta korvannut ja me emme lähde siihen. Sitä puhutaan korvausteologianakin, mutta me emme siihen lähde, vaan me ymmärrämme, että Israel, miksi sitä tänä päivänä niin vainotaan ja vihataan, niin se kaikki puhuu sitä, että ajan vähyydestä ja sitten toisaalta sitä, että Messian toinen tuleminen on lähellä, että Israel on tälle maailmalle loukkauskivi. Kun 12 luku tullaan, niin se siirtyy semmoisen käytännön puoleen sitten. Tuo oli semmoista teologiaa, opillista ilmestystä ja nyt tulee käytäntöä ja siksi Paavali lähtee niin minä siis, eli johtopäätös siitä kaikesta, mitä ollaan opittu, on tämä, että käytännössä me toimitaan näin. Niin nyt tulee semmoista käytännön jakso. Ja se menee ihan loppuun asti niin, että siellä 13 tulee semmoinen, mitä meidän pitäisi olla yhteiskunnassa. Ja 14 luku on sitten taas, miten suhteessa heikkoon, mitä hoimata ja ottaa syliin ja yrittää auttaa kaikilla lailla eteenpäin. Mutta tämä 12 mielenkiintoinen, niin minä Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehotan. Tuo kehottaa sana on semmoinen parakaleo ja se on tuttu sana sieltä rinnalla kulkija, se on parakleetti, niin kuin pyhästä hengestä sanotaan, että pyhä henki on semmoinen parakleetti, että hän on rinnalla kulkija, semmoinen auttaja. Ja sitten millä tavalla sitä oikeasti kuvaisi, niin parhaiten se tulee oikeustilanteessa esille, jos joudut tuomarin edessä oikeudessa vastaamaan jostain rikoksestasi, minkä olet tehnyt.
niin silloin sinä saat oikeusavustajan siihen vierelle, niin tämä oikeusavustaja puhuu, eikä sun tarvitse itse puhua. Niin tämä on tämä parakleetos-sana, niin sellainen hyvä kuva tänä päivänä. Ja Paavali nyt sanoo, että niin minä siis, ja mä haluan olla siis nyt teidän oikeusavustaja, tulla teidän puolesta puhumaan, minkälaisia oikeuksia teillä on käytännössä ja miten teidän pitäisi elää. Tuo parakaleo tarkoittaa suoraan tai käännettynä kutsua, pyytää luokseen, pyytää, rukoilla, kehottaa, lohduttaa. Semmoiset sanakirjasanat sillä oli. Mutta me voimme kutsua Pyhän Hengen vierellä kulkijaksemme, rinnalla kulkijaksemme ja hän meitä lohduttaa ja hän meitä opettaa kaikessa, myöskin tässä arjessa, mistä Paavali tässä puhuu. Tuo vanhurskaus, iso teema, nyt lähtee arki. Suhteessa Jumalaan oli tämä ensimmäinen. Niin minä Jumalan armottavalla laupeuden kautta kehotan teitä veljet antamaan ruumiin eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Jos on ymmärtänyt oikein, että olen saanut Jumalan edessä syntini anteeksi, niin sen pitää näkyä siinä, että minä myöskin haluan antaa elämäni Jumalalle. Vähän niin kuin Sini äsken kävi elämässänsä tilannearvioita, että mitä on ollut, ja sitten tuli siihen tulokseen, että oli tilanne mikä hyvänsä, niin minä haluan olla valmis ja altis. Niin tämmöinen on tämä ajatus tässä, että jos Jumala on kerran minut vanhurskauttanut, maksanut minusta hinnan, huutanut minut huutokaupassa itselleen, niin minä silloin haluan myöskin palvella häntä. Ja minä haluan antaa elämäni niin, että hän saa johtaa minua, mihinkä hän sitten haluaakaan johtaa. Ja toisinpäin tämä asia näkyy niin, että meissä näkyy se palveluinto, palveluhalu, niin se kuvastaa sitä armon kokemusta tai sitä vanhurskautuksen kokemusta, mitä me ollaan koettu. Kuinka paljon minä olen saanut anteeksi, kuinka syvästi minä sen ymmärrän, se näkyy siinä, miten minä palvelen. Jos mun kokemus Jumalasta on pinnallinen taikka en välitä siitä kokemuksesta, niin se myöskin näkyy välinpitämättömänä sitten hengellisessä elämässä. Sen pitää heijastaa meidän hengellistä kokemustamme. Jeesus sanoo tämä muuten, tai ajattelen näin, Luukkaan evankeliumissa, muistatte siellä on se tilanne, Luukkaan evankeliumissa on muuten 3 kertaa fariseus kutsuu Jeesuksen aterialle. Luukkaan evankeliumi onkin sanottu vieraanvaraisuuden evankeliumiksi, että kun siellä mennään ateriaan, jopa fariseusten luo 3 kertaa. Tämä ensimmäinen oli siinä 7. luvussa 47, ja esimerkiksi sanoo sen, että joka paljon sai anteeksi, se rakastaa paljon. Eli syntien anteeksi saamisen kokemus näkyy rakkautena Jumalaan, oli se Jeesuksen sana. Ja se tuli siitä tilanteesta, kun fariseus kutsui kotiinsa ja sitten sinne tulikin syntinen nainen, he olivat siinä makuuvuoteella tai siinä pöydässä ja siinä oli makuualustat ja siitä sitten syötiin toisella kädellä ja syntinen nainen tulee sinne Jeesuksen jalkopäähän ja itkee niin, että kyynelillä kastelee Jeesuksen jalat ja omilla hiuksillaan sitten kuivaa ne ja sitten rikkoo sen parfyymipullon ja vuodattaa öljyä vielä niihin jalkoihin. Ja siinä näkyy hyvin tämä kahtiajako. Mitä fariseus, miten hän kokee tämän? Jos tuo olisi Jumala ihminen, kyllä tietäisi minkälainen nainen hänen nyt koskee. Ja mitä Jeesus sanotaan? Hei, minulla on sinulle kysymys. Oli 2 miestä. Toinen oli velkaa 50 denaaria ja toinen 500 denaaria. Lainanantaja antoi molemmille anteeksi. Kumpi heistä rakastaa enemmän? Ja fariseut rohkaisi, minun mielestäni se, joka sai enemmän anteeksi. Sitten Jeesus kääntyi siihen naiseen. Näetkö tämän naisen? Et sä antanut mulle vettä pestäkseni jalkani. Et pyyhettä kuivatakseni, et voidellutkaan tää vielä. Tämä nainen ei ole lakannut siitä asti, kun hän tuli sisään tekemästä sitä. Sen tähden hänen paljon synnit on anteeksi annettu. Eli se näkyy tekoina, se näkyy elämässä, tai pitää näkyä suhde Jumalaan. Sitten suhteessa maailmaan, älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Siinä on mielenkiintoinen sana tuo muuttukaa, olikohan se nyt, no se on metamorfoosi on se sana, siinä eli semmoinen muodonmuutos. Jeesus
oli siellä kirkastusvuorella ja hänen muotonsa muuttui, niin siellä tapahtui tuommoinen metamorfoosi, että hänestä lähti säteily ja hän muuttui niin semmoisen kirkastetun ruumiin kaltaiseksi siellä. Vaikka oli vielä lihassa ja ei ollut tapahtunut ylösnousemusta, niin hän muuttui. Mutta nyt Paavali kääntää tämän muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Antakaa mielestänne kirkkauden tulla esille, Jumalan kirkkauden. Älkää mukautuko on tuo maailma, niin ei mennä semmoiseen maailman muottiin. Aina ajassa, jokaisessa ajassa, kaikkina aikoina aina on virtaukset, maalliset virtaukset, jotka haluaisi viedä uskovatkin. Sielun vihollinen on siinä taitavasti onnistunut jokaisena aikana järjestämään jotain virtauksia, mikä haluaisi viedä uskovatkin, mutta Paavali tässä sanoo, että se lähtee mielen uudistuksen kautta. Itse olen joskus sanonutkin sitä, että kaikki lankeaminen tapahtuu ensin mielen alueella. Mieli antaa peräksi, sisäinen ihminen antaa jostain syystä periksi ja eikä enää jaksa pinnistellä eikä kilvoitella ja unohtaa sen, mitä on saanut ja unohtaa myöskin sen päämäärän ja unohtaa, mistä on noussut ja muuttuu tavalliseksi. Silloin on muuttunut muottiin ja sitä muottia lähdetään sitten viemään. Mutta tuo metamorfoosi niin tekee meistä uskovista semmoisia terveitä hipstereitä, jotka tuodaan jokaiseen aikaan aina sille ajalle sopiva Jumalan kuva, niin että ihmiset voi ottaa vastaan Jeesuksen ja hänen tarjoamansa pelastuksen. Paavali tarkoittaa, että älä ajaudu virran mukaan. Hebrealaiskirjakin sanoo siitä, että älkäämme vain kulkeutu, ettei vain kulkeutuisi ohitse, niin siinä on sellainen ajopuuteoria, että menee virran mukana. Joku on sanonut, että kuolleet kalat menee myötävirtaan ja elävät kalat menee vastavirtaan. Sitten vielä sillä sen arvon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti. Eli nyt suhde itseensä. Mikä on vanhurskautetun ihmisen suhde itseensä? Miten minun pitäisi suhtautua minuun? Niin tässä ei ajatella enempää kuin ajatella sopii. Se on nätisti sanottu suomentaja, mutta siinä on semmoinen hyperfroneo, semmoinen sana kreikan kielessä, niin se tarkoittaa, että älä ajattele ylpeästi. Että se asenne ei saa olla semmoinen ylpeä, että minulla on enemmän annettavaa kuin muilla, vaan että aina olisi, niin kuin Rannaston Raimo tapaa sanoa, että muista aina se, että kuulijoiden joukossa istuu paljon fiksumpia ihmisiä kuin sinä. Ja se on aika hyvin sanottu. Hän sanoo sen monta kertaa ja se on semmoinen hyvä. Hänelle itselle sanottiin Ruotsissa, kun hän oli siellä jengiherätyksessä silloin, kun siellä oli Tukholman pahin alamaailma ja ilotytöt ja muut oli siellä, niin hänelle sanottiin, että muista aina tämä, että kuulijoiden joukossa istuu paljon fiksumpia kuin sinä. Se on semmoinen hyvä asenne että, ja se varmaan kuvaa tätä, että ei ajatella ylpeästi, vaan ajatella, sitten siinä on taas semmoinen toinen sana, se on sofroneo, tuo kreikan kielinen sana, joka taas tarkoittaa terveesti. Itse asiassa sen käännökset on tämmöiset, että olla täydessä ymmärryksessä, olla järjissä, olla maltillinen, siveä, ajatella terveesti, ajatella vaatimattomasti. Tämmöisiä on tuolla Paavalilla, miten roomalaiset ymmärsi sen, että älä ajattele itsestäsi ylpeästi, vaan ajattele terveesti. Siis ei alistaakaan itseä, eikä koko ajan olla siellä negatiivisella puolella ja soimata itseään, vaan ajatella terveesti. Jos minut on kerran Jumala vanhurskauttanut, niin mitäs mulla on sitten enää ihmisten edessä? Kyllä mä kelpaan silloin kaikille, jos kerran Jumalalle kelpaa. Ja se on semmoista tervettä ajattelua, vaikka kuinka huono tai heikko itsetunto onkin, niin siltikin se ajatus pitää olla ja se lähtökohta voi olla se, että minun täytyy kelvata, jos kerran Jumalalle kelpaa. Kun minä olen tasapainossa ja balanssissa, niin silloin se myös menee. Jumala on rikas antaja jokaiselle ja hän voi tehdä mitä hän tahtoo meistä jokaisesta. Kun me mielenmuutokseen antaudumme ja siihen metamorfoosiin, niin ei ole mitään rajaa, mitä meistä tulee. Sitten vielä tuo 4. Mä otin tähän vaan pätkään sitten näitä, sehän jatkuu siellä vielä suhteessa sitten maailmaan ja suhteessa jumalattomiin ihmisiin ja muihin, ja yhteiskuntaan, mutta tämä 4. jakso tässä on suhteessa seurakuntaan ja uskoviin.
Siis miten vanhurskautettu ihminen nyt suhtautuu seurakuntaan ja minkälainen hän on seurakunnassa, mitä se vanhurskaus saa aikaan. Tässä oli hienosti sanottu, yhdessä ruumiissa on monta jäsentä. Eli meitä on monta ja monen sorttista ja moneen junaankin, niin kuin sanotaan, mutta siltikin me kaikki olemme yksi, kun hän kääntää sitten. Ja niin me kaikki, vaikka meitä on monta, olemme yksi ruumis Kristuksessa. Se on myöskin vanhurskautetun semmoinen asenne ja asennekysymys, että minä asennoidun sillä tavalla, että tämä kuitenkin on kokonaisuus. Jokaisella on oma tehtävä, oma paikka, oma armoitus ja oma kutsumus. Ja se luo semmoisen kirjon, joka on iso kokonaisuus ja todella arvokas. Mutta kun me vanhurskautettuna ymmärrämme tämän Jumalan ajatuksen, niin siitä tulee semmoinen hieno, mistä apostolien teot pari kertaa. Itse asiassa äsken tuossa penkissä muistin yhtäkkiä, että puhuin helluntaina siitä, kun helluntaipäivällä olivat he kaikki yhdessä koolla siitä yhteydestä, mikä oli se ajatus. Mutta yhteyttä sanotaankin tuossa apostolien toisessa luvussa aika monta kertaa. Ja 40 taas sanoo, 42, ja he pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksessa. Ja sitten 44, ja kaikki, jotka uskoivat, olivat yhdessä koolla ja pitivät kaikkia yhteisenä. Ja 46, ja he olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä. Ja mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemulla sydämen yksinkertaisuudella. Eli nyt kun helluntai oli vanhurskauttanut heidät, kun pyhä henki oli tullut ja kaikki oli kokenut, niin tällä tavalla seurakunta lähti liikkeelle. Kaikki koki sen, että hyvän aika me ollaan yhtä. Vaikka se oli 3000 yhtenä päivänä kasvattu, niin kaikki koki, että nyt me ollaan yhtä. Ja tuo ykseys oli todella iso asia. Ja uskon näin, että se on myöskin semmoinen ratkaiseva asia, miten seurakunta pääsee kehittymään ja kasvamaan. Miten me ymmärrämme yhteyden. Ja sen takana taas oli se, että miten me ymmärrämme vanhurskautuksen. Saako se meissä tilaa? Saako se ajatus, että minä olen paljon saanut anteeksi, siksi minä rakastan paljon. Saako se tilaa? Vanhurskautettu seurakunta on äärimmäisen hieno kokonaisuus. Toimiva, onnellinen, toisista huolehtiva. Kun me näitä katsomme, kun mennään sinne lukuun 14 sitten roomalaiskirjassa, millä tavalla Paavali sanoo, että miten meidän heikkojen tulee kantaa, meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajavaisuuksia. Ja seurakunnassa ei ole silloin heikkoa, kun kaikki on yhtä ja kaikki kantaa toisiansa. Seurakunnassa on hyvä olla siellä, kaikki rakentuu sen päälle, että Jumalan edessä kaikki on sovitettu. Vanhurskautus on sitä. Mulla on ystävä, mä pyysin vesirukousta, Erkki tuolta Helsingistä, joka soitti taas, oliko se toissapäivänä, soitti taas ja eilen soitti. Ja Erkillä oli semmoinen, hänellä on imusolmukesyöpä, joka on semmoinen vatti kädessä tässä ja se syöpä on levennyt joka paikkaan. Ja meni hoitoihin ja sai sädetystä siihen ja sitten sädetyksen jälkeen lääkäri sanoi, että me vähän huijattiin sua, että ei tämä paranna sua, ei tämä siksi enää, vaan me niitä kipeimpiä kohtia nyt sädetettiin sen takia, että kipu pysyisi vähän aikaa aisoissa. 3 kuukautta, korkeintaan 4 kuukautta elinaikaa, ensimmäisen kerran soitti sua, eli vielä 3 kuukautta hänellä on elinaikaa. Hän sanoi, että niin kauan kun hänellä ääni on, nyt oli vähän muuttunut ääni, mutta niin kauan hän soittelee ja pidetään yhteyttä, hän soittaa videopuhelun. Hänellä ei ole hirveästi ystäviä, minkä pitää yhteyttä. Meidän ystävyytemme on pistänyt 30 vuotta ja hän haluaa loppuun asti pitää yhteyttä. Ja minusta siinä tulee hyvin semmoinen vanhurskautettujen yhteys esiin, että vaikka se nyt on vaan meillä, niin välimatka eikä aika ei ole koskaan meitä erottanut. Ja ollaan asioita käyty paljon läpi ja yhdessäkin koettu monenlaista. Mutta Erkki oli sairaalassa ja eräs naislääkäri oli sitten tullut siihen ja sanonut sen, että sä nyt tiedät sen, että 3 kuukautta on vielä aikaa, että mistä tuo sun yltiöpositiivisuus johtuu.
kun hän oli hymyillyt lääkärille ja kirkas päivä ja kaunis ilma, että tekisi mieli käveleskelemään tuonne ulos. Ja tämmöistä kysynyt, niin lääkäri oli sitä ihmetellyt. Ja no ei ehkä ole mitään, mutta hänellä oli raamattu yöpöydällä sinne. Olisiko tuo siinä takana, että ei hänellä ole sillä tavalla, että kaikki asiat on laitettu, että kyllä hän tietää mihin hän menee ja hän tietää mitä tapahtuu sen jälkeen ja hän tietää sen, että ei hän kuole. Minä ei kuole koskaan, vaan minä jatkaa oloa, että vaikka tämä ruumisia ja semmoista. Tämä lääkäri oli kuunnellut sitten sitä ja sanonut, että katsoin, että ei kukaan muu näe ja sanoi sitten, että kyllä me tiedämme sen. Meillä tapahtuu täällä asioita, joita kukaan ei voi selittää. Sanoi lääkäri. Ja antoi sellaisen todistuksen, että vanhurskautettuja ihmisiä on ja ihmeitä tapahtuu ja lääketiede pystyy auttamaan ihmistä määrätyn matkaan, mutta jossain kohtaa tulee sitten raja, mihinkä ei voida enää yli mennä, eikä lääketiede joutuu nostamaan kädet pystyyn ja se on ainut asia, mitä on, he sädettää niitä pahimpia kohtia, että kipu pysyisi poissa. Mutta elämä tulee päättymään 3 kuukauden kuluttua viimeistään. Ja meidänkin kanssa hymyillään ja keskustellaan ja joka kerta me rukoillaan siinä puhelussa. Nytkin vaikka meillä oli vieraita, meillä kun hän soitti, niin me rukoiltiin sitten kaikki yhdessä siinä. Ja näin mä uskon, että Jumala on tarkoittanut sen, että me rohkaisemme toinen toisiamme ja me olemme toinen toistemme parakleetteja, eli rinnalla kulkijoita. Se olisi kamalaa tämä elämä, kun jokaisen meidän kerran on kohdattava kuitenkin se viimeinen päivä, jos ei meillä olekaan kavereita silloin edessä. Jumala on rakentanut seurakunnan sitä varten, että seurakunta on pullollaan niitä kavereita. Täällä on hyvä olla, vaikka kuoltaisiin tänne penkkeihin yhdessä, niin kuollaan käsi kädessä toisiamme tukien. Että se on se semmoinen vanhurskautetun näkökulma, jota Paavali painokkaasti pitää esillä tässä roomalaiskirjeen kokonaisuudessa, mutta myöskin erityisesti tässä luvussa 12, mistä lähtee se käytännön osa. Mennään näillä eteenpäin, rukoillaan vielä tässä ja sitten me lauletaan vielä se Konstan suvivirsi. Taivaan Isä, kiitos siitä, että me saamme tässä vielä kasvojen edessä hiljentyä. Ja Herra, rukoilla toinen toistemme puolesta. Jeesus rakas, me iloitaan siitä, mitä Marko on saanut kokea. Ja hyvin tiedetään, Herra, jos joka matkalla, Herra, hänellä on päällimmäisenä se, että hän löytää niitä janoisia ihmisiä, joille Jumala on hänet lähettänyt evankeliumia viemään, Herra Jeesus. Kiitos siitä, Jeesus. Ihmeelliset on, Herra Jeesus, sinun varatut tiesi Markon osalle ja myöskin meidän osallemme, Herra. Kiitos, että autat meitä, Herra, eteenpäin ja tiedät kaikki, Herra, tarpeemme ja tiedät myöskin ajatuksemme, tiedät meidän ajatuksemme heikkoudet ja Herra, meidän lihamme heikkouden ja Herra, sen, miten meitäkin moni asia kiehtoo ja haluaisi meitä muotittaa. Mutta Jumala, me halutaan olla tämän ajan hipstereitä tämän ajan keskellä. Herra, kiitos, että autat meitä elämään uskoamme niin todeksi, että kaikille käy ilmeiseksi. Herra, että Jumala on meidät vanhurskauttanut, meillä on Jumalan kanssa asiat kunnossa. Ylistys ja kunnia sun nimelle ja sille valtavalle armolle, joka sinun kauttasi meille tuli, Herra. Tässä voi olla rukouksessa. Mä haluan kysyä vielä, onko joku, joka kaipaa esirukousta, niin voit nostaa kättä. Jeesus näkee. Jeesus näkee sen. Kiitos Jeesus. Herra Jeesus. Herra, kiitos, että saa siunata ystäviä oikein. Jeesus, Herra, ja sydämen ajatukset, mitkä Herra on kädennostojen takana, Jeesus, kallis Herra. Herra, kiitos, että metamorfoosi lähti tästä käyntiin. Ja Herra Jeesus, mielen uudistus, Herra Jeesus, ei mikään mielen muutos, vaan uudistus, Herra Jeesus. Se, mikä tulee Jumalalta Pyhän Hengen kautta. Ylistys ja kunnia sun pyhällä nimellä, Jeesus. Herra, kiitos, että siunaat myöskin noita meidän nettikatsojiamme. Ja Herra Jeesus, heidänkin läsnä olossaan sinä olet, Herra Jeesus. Ylistys ja kunnia nimelläsi. Aamen. Aamen. Lauletaan vielä 260, pääsetkö sinne säästämään? 260 on tuo kaussislainen Konstan suvivirsi, ylistys Isän nimelläsi. Tiistaina meillä on täällä sitten kello 18 rukouskokous ja semmoinen asiakokous siinä ennen, joillakin voidaan muistaa ihan asioita.